Tervetuloa Korso TV:n joulukalenterin kuudenteen osaan. Tänään on siis itsenäisyyspäivä. Ja kuten näkyy, niin tuossa on Suomen lippu ja tuolla on sitten kynttilöitä. Tässä meillä on tällaiset kaksi sinistä kynttilää, jotka sopivat hyvin tähän itsenäisyyspäivään. Ja sitten tässä on tällainen poro, jonka varjo näkyy tuolla. Se ei nyt näy niin hyvin, koska nuo lamput ovat päällä, mutta... Laitetaan ne pois, niin sitten ehkä näkyy vähän paremmin. No niin, nyt näkyy hyvin se poron varjo siinä. No niin. Tässä on vielä nämä kynttilät. Tuolla on Korso TV:n joulukalenterin toinen osa. Mutta tässä nämä ovat. Ja sitten tässä on vielä näitä sähkökynttilikköjä. Ja tuossa on tuolla. Sitten muistatteko siitä joulukalenterin toisesta osasta, tai no äskenhän se tuossa tulikin, juuri se pikkukuva, eli nuo jouluvalot. Minkälaisia jouluvaloja on? Nuo siniset. Me olemme nyt Siriuksen kujalla. No siinä ne nyt ovat. Ja ne ovat tuolla. Seuraavaksi katsotaan videopätkä siitä, kun me sytytimme nämä kolme kynttilää tähän. Nyt me sammutamme nämä. Noin. Noin. Ja noin. Sitten nämä. Noin. Ja noin. Itsenäisyyspäivänä on tapana syödä jotain jännää ruokaa, ja tässä on esimerkki. Karjalanpaisti ja perunansose. Mutta tämän päivän joulukalenterijakso oli nyt tässä, ja nähdään taas huomenna. Hei hei!